Päivää. Minä olen rikas mies ja nyt me laskemme minun rahani. Indonesian rupiat. Laskemme ensin 1000, 2000, 3000, 5000, 7000, 9000, 11 000, 13 000, 15 000, 20 000, 25 000. Tämä on 10 000, eli 35 000, 45 000, 55 000, sitten tämä on 20 000, eli 75 000, 95 000, sitten tässä oli taas 10 000, eli 105 000, sitten plus 50 000 on 155 000, siihen 5 000 lisää on 205 000, 255 000, sitten panemme lisää 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eli 900 000, 900 000 plus 255 000 on 1 155 000. Minä siis olen miljonääri. Minulla on 1 155 000 Indonesian rupiaa. Me voisimme ostaa näillä rahoilla ehkä yhdet housut ja yhden paidan ja vielä jäisi rahaa yhteen ateriaan. Ja sillä voisi asua ehkä 2 tai 3 viikkoa hotellissa. No niin. Sitten laskemme minun muut rahani. Singaporen dollareita minulla on vain 50. Se on sama kuin 50 USA-dollaria. Sillä ei paljoa saa. Sitten minulla on Thaimaan bahteja. 100, 200, 300, 400, 20, 440, 460. 460 bahtia. Se on ehkä noin vähemmän kuin 15 dollaria. Sitten minulla on Australian dollareita 5, 10, 10 plus 20 on 30. Minulla on 30 Australian dollaria. Sillä saa yhden hyvän aterian, 2 halpaa ateriaa. No, minä olen rikas mies sydämessäni.